oikein hyvää. Site. Lovi. Se on lovi. Mitä? Aalla aikali lopussa. Mä olen Bosanderin käynyt. Mitä? Tää vittu taas kaatu. Me saattaa olla. Aivan runbuus tosta. Sä oot vittu hulaa sen tattuun päin. Mikä sä oot töissä? Mä menen Pyhäjoen vanhaan kotiin. Okei. Et... Ei mitään vittu vasta. Joo, mä vaan Joo. hiljaa Oliko näitä käynyt kahtalla? Mä lähdin tohon heveen. Oho! Oho! Mitä tapahtuu? Miksi kukaan ei tullut roskikselta? Ketään ei kiinnostanut tulla sinne. Ja ties, että sä ootat. Siellä. Ois silti varmaan tullut. Ois varmaan aikamoisella konfidenssilla silti tullut. Siellä proasti. Mennään peille. No niin, levitäs! 82. Meikä harjoittelee mun Ed King World Championship kisoihin. Vittu mä. Se on sulla ihan hauska. Oho. Oho! Hyvä. Runkasin koko yön. Dyn, dyn, dyn. Enkä tullut kertaakaan. Ikkeliäni lyön. Dyn, dyn, dyn. Mun pitäis 5 tunnin päästä lähteä ajelen töihin ja mä juon kalia. Vittu mikään puliukko. Totti, valotappa ton. Jep. Jou. Hyvä. Pihetkin, väärä puoli! Suora sun ees. Nyt on todella hyvä TV-ssä. Vittu mikään juoppo. Olis mä tuulla. Sinkku. Mä tiputtuun tästä. No joo. Jäi se harma. Really new. Hyi saatana. Aha, jaa. Taisin mennä jemmen. No, jos mä teen sen, mihin sä et pysty. Tee se mä kato. Hevon pleni. Mitäkään taas höpöt. Voitin meille tonkin, ei mitään muuta isompaa. Ei justi, joo. Olisiko Luukakselle pikku taputusta? Kiitti, Oli kiitti. hyvä suoritus. Kiitti, Totti. No niin, ootas voitu bännätä se Mirage siinä ensimmäisellä kerralla. Läpä tuluuku taas saatana apina. Spartajut sieltä. Ei mulla oikein oo etes partaa, mulla on tonne sänki tuossa. Mulla on hirviä caterpillari tuossa ylähuulella. Näeksä ne? Äijä vaan bustaa siinä nurkalla. Vettää käteen vaan, alkaa vaan setkii siinä. Vissiin tulee. Joo se vissiin. Kyllä. Sekin glory oli se. Sitten vaan tuntee, kun lämmin lasti tulee kielelle. Voi perkeleen helvetti. Ei tarvi ottaa. Vittu kun nää juutalaiset osais tehdä nää pelit oikein, niin ei kaatuisi. No vittu kun nää juutalaiset ei käytä satana ikivanhoja tietokoneita, niin ei kaatus. Ei, Pelit muuttuu, mutta tietokone Nee. ei. Mitä?
Thanks. Vittu kotit vauhtia tuolla heitolla. Hyviä. Tarvitaan ajaa yli kun pöpö paskeksi. Vittu! Oli niin vituusti. No joo. Joo. Sakkukin lähtee. Niin se on yksi. Oi vittu me ei juosta! Ei vittu. Ei ainakin. Ei. Tuli oi! Saatana, et ois sanonut, niin mä en raannut. Kun ne molemmat siellä on. Missä saatana? Älä kuole. Älä kuole, Luukas. Ihan vitu ajoitusta, kun katso kyllä. No jep. Satana lorto. Vai no. Oh! Hyvä yhtäkään connection lossi, kun mä vääntelin sillä aikaisemmalla kierroksella kätten. Ja nyt täällä taas hyperventiloit siellä. Hirviä mitä. Röökaa! Ja niin vaan pisti tupaakin palaamaan se tuupilla. Onpa mahtava. Mitä tapahtuu? Mä pelottaa aivan helvetit. No Noniin. ihan vitun kuollut. Hyvää yötä. Tiko vet... Nousikin ylös. Tiko loppus. No niin taas hyperventiloitu. Vitu. Mä naurahin vaan. Eihän tuo kuulosti. Ainakin oli. Ota selkää hintti. Onko se sillä rampilla? Luukes, jos sä oot ottanut tuosta vielä L, niin... Aa. Pommi. On siellä pommi. Meillä on midipommi. Lavika. Negri. Jaa. Mikko antaa desertia kyllä selkäytimen. Tuo soppiko meistä? Vittu! Naps. Siinä ampu... Puolikkaan takana yksi. Ei nää ees tiiä. Dessu käsi ihan vitun kunnos. Nää haluaa tää äijä tän S:n. Ei oo. Katsoks se? Jäi oottais et se tulee se... They're closing in. Niin. Vittu kun kuuluu askeli. Jesus Christ! Oh my god. Good night. Sen varmaan. Oho! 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 Nyt saa liikasta. Ei. Holy shit! Good job man! Very nice! Vittu kun kaveri punaastu saatana. Vitu. Thank you. Tiennyt, mä en ollut tietoinen tästä. Mitä? Tulee Mikko. Se kuoli. Mikä Rambo? Niin. Otso. Ai midis. Joo. Mitä vittua? Vit. A-saitilla oli. Musakin on vikkamies. Lapom. CT ja sitten. Voi vittu. Vittu mikä rotta. Vittu kun joka asunnosta ukkelee tuolla. Turraiskas. Hirviä boneri. Taas!
Abort mission. Kyllä tietysti. Koetetaan se takaa vasen. Niin. Torohoro. Joo. Hei katso, mennäänkö läpi? Mennään läpi. Mennään läpi. Ei! Missä pelaaja? Mulla on mennyt ihan ohi. 2 oli midis. Joo. Mä en tiedä mitä se on. Paniikko. En oo varma, onko toista. Se kuuvas. En oo. Onko se vaan se mokee? Ramppi ja sinne lähellä. Itellä vasemmalla. Sortti ja ramppi. Joku defu. Meidän vaan niin pitää saada. Mä oon. Banaani 2. Jäi. Tuikkaan. Naatti! Vitu. Lähellä. Oho! Mä luulin, että mulla oli AK käs. Sitä 3 ja 2 sitä 6. Hui saatana. Ui. Mulla on AIDS. Liiblabba. Saatana. Ja saata. Tuko pääkyy saatana. Eikä se... Mitä oli se vitu? Hei, en näe yksi kiesi, niin mä oon James Bond. Dumbass boy. James Bond. Ai saatana! Oh gosh, have a testicular torsion. Have fun. Miksi nää vitun tyhmiä tulee jonossa? Sä kuvoit jotenkin. Vittu. Koko liisi pois. Possut on. Saatana! Vittu kun sä blokkasit, mä en mennyt saa sitä. Tää on varmaan ihan vituun täydelleen yli. Haista vittu. Anna vaan se valo luuksi. Kuuluu vituusti. Ehkä maailman parhain valo ikinä.